tänään sataa tosi paljon. Joo, yölläkin sataa oikein paljon. Onneksi minulla on sateenvarjo mukana. Se on hyvä sinulle, minulla ei ole varjoa. Kastutko nyt aivan märäksi? Minulla on paksu takki. Takissani on huppu. Se on kätevää. Kyllä, huppu auttaa. Takki näyttää lämpimältä. Kyllä, se on tosi lämmin. Onko sinulla kylmä? Ei, minulla ei ole kylmä. Minulla on vähän kylmä. Eikö sinulla ole lämmintä takkia? Takki ei ole kovin paksu. Silloin tulee nopeasti kylmä. Niin, varsinkin sateella. On myös jo myöhä ilta. Kyllä, on melkein yö. Kadut ovat aivan tyhjät. Niin, ulkona on vähän ihmisiä. Tällaisella säällä moni jää kotiin. Ymmärrän sen. Miksi sinä vielä olet ulkona? Tulen juuri tapaamisesta. Oliko mukavaa? Kyllä, oli tosi mukavaa. Hyvä juttu. Entä sinä, miksi olet ulkona? Tulen töistä. Teetkö töitä noin myöhään? Kyllä, joskus teen myöhään. Se on raskasta. Kyllä, vähän. Menetkö nyt kotiin? Kyllä, menen kotiin nyt. Minäkin menen kotiin. Sopii hyvin. Kyllä, kuljemme samaa suuntaa. Voimme kävellä yhdessä. Mielelläni. Varjosi on iso. Kyllä, se on hyvin kätevä. Pysytkö kuivana? Kyllä, pysyn kuivana. Minä kastun vähän. Tule vähän lähemmäs. Kiitos, se auttaa. Nyt sinäkin olet suojassa. Kyllä, nyt on parempi. Kuunteletko sadetta? Kyllä, sade on kova. Minusta ääni on kaunis. Todellako? Kyllä, pidän joskus sateesta. Minä en pidä usein sateesta. Miksi et? Kastun nopeasti. Kengätkin kastuvat. Niin, se on ikävää. Kengät ovat jo vähän märät. Minunkin kengät. Maa on tosi märkä. Kyllä, vettä on joka paikassa. Pitää kävellä varovasti. Niin, maa on liukas. Kannatko usein varjoa? Kyllä, minulla on usein varjo. Se on hyvä idea. Sinunkin kannattaisi ottaa varjo. Olet oikeassa. Unohdatko varjon usein? Kyllä, unohdan sen usein. Se ei ole hyvä. Ei ole. Mitä vaatteita käytät sateella? Pidän paksusta takista. Käytän usein tukevia kenkiä. Se on tärkeää. Entä sinä? Pidän pitkästä takista. Minulla on aina varjo. Se on fiksua. Kyllä. Haluan pysyä kuivana. Ymmärrän sen. Onko kotimaassasi usein näin sateista? Kyllä, Suomessa sataa usein. Kotimaassani paistaa usein aurinko. Se kuulostaa hyvältä. Kyllä, kaipaan aurinkoa. Ymmärrän sen. Pidätkö yöstä? Kyllä, pidän yön rauhasta. Niin minäkin. Nyt on todella hiljaista. Kyllä, kuuluu vain sade. Se on rentouttavaa. Kyllä, vähän. Mutta olen myös väsynyt. Niin minäkin. Päivä oli pitkä. Kyllä, minunkin päiväni oli pitkä. Mitä teet, kun pääset kotiin? Vaihda kuivat vaatteet. Teen itselleni teetä. Kuulostaa hyvältä. Mitä sinä teet kotona? Käyn ensin suihkussa. Sitten puen lämpimät vaatteet. Hyvä idea. Juon myös mielelläni jotain lämmintä. Teetä vai kahvia? Useimmiten teetä. Niin minäkin. Olitko ulkona jo pitkään tänään? Kyllä. Olin ulkona koko illan. Sitten olet varmasti väsynyt. Kyllä, olen väsynyt. Niin minäkin. Menetkö heti nukkumaan? Kyllä, menen pian nukkumaan. Minäkin. Olemme melkein perillä. Kyllä, kotini on ihan tuolla. Minun kotini on myös lähellä. Se on kätevää. Kyllä, varsinkin sateella. Juuri niin. Kiitos paikasta varjon alla. Ei kestä. Se auttoi minua paljon. Ei ongelmaa. Oli mukava jutella kanssasi. Minustakin oli mukavaa. Pidä huolta itsestäsi. Sinä myös. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Voi ei, nukuin pommiin. Mitä tapahtui?
Paljonko kello on? Kello on jo 8. 8. Se on aivan liian myöhäistä. Milloin sinun pitää mennä töihin? Minun pitää olla töissä kello 8. Sitten olet nyt myöhässä. Kyllä, olen aivan myöhässä. Miksi nukuit pommiin? En kuullut herätyskelloani. Eikö sinulla ole toista kelloa? Ei, minulla on vain yksi kello. Se on riskialtista. Niin näen sen nyt itsekin. Mihin aikaan menit eilen nukkumaan? Menin nukkumaan tosi myöhään. Miksi niin myöhään? Katsoin vielä yhden elokuvan. Se ei tainnut olla hyvä idea. Ei, se ei ollut hyvä idea. Mitä teet nyt? Minun pitää valmistautua nopeasti. Onko sinulla aikaa aamupalalle? Ei, minulla ei ole aikaa aamupalalle. Se ei ole hyvä. Ehkä mä otan jotain mukaan. Se on parempi kuin ei mitään. Minun täytyy ensin käydä suihkussa. Onko sinulla siihen aikaa? Vain hyvin nopeasti. Sitten toimi nopeasti. Pukeudun nopeasti. Oletko valinnut vaatteet valmiiksi? En kun mä en valmistellut mitään. Sitten menetät vielä lisää aikaa. Kyllä, tiedän. Mitä puet päälle? Valitsen vain jotkut nopeat vaatteet. Se käy. Missä kenkäni ovat? Ne ovat oven vieressä. Ah, kiitos. Onko sinulla tänään tapaaminen? Kyllä, minulla on palaveri aamulla. Milloin palaveri on? Kello 9. Sitten sinulla on vielä vähän aikaa. Kyllä, mutta minun pitää olla nopea. Soitatko pomollesi? Kyllä, minun pitäisi soittaa hänelle. Se on hyvä idea. Kirjoitan hänelle viestin. Mitä kirjoitat? Kirjoitan, että olen myöhässä. Se on rehellistä. Kyllä, haluan olla rehellinen. Se on hyvä. Olen tosi stressaantunut. Sen huomaa. Pääni on vielä väsynyt. Se on normaalia heräämisen jälkeen. Tarvitsen kahvia. Keitän sinulle nopeasti kahvin. Kiitoskin, se auttaa paljon. Tässä on kahvisi. Kiitos. Juon sen nopeasti. Varo, ettei se ole liian kuumaa. Kyllä, olen varovainen. Kuinka kauan vielä tarvitset? Ehkä 10 minuuttia. Se ei ole paljon aikaa. Ei, minun täytyy kiirehtiä. Mihin aikaan nouset yleensä? Yleensä herään kello 7. Silloin olet tänään menettänyt tunnin. Kyllä, se on paljon aikaa. Tarvitset paremman herätyskellon. Kyllä, tarvitsen uuden kellon. Tai 2 kelloa. Se on hyvä idea. Laita kello kauas sängystä. Silloin minun on noustava. Juuri niin. Teen niin huomisesta alkaen. Sinun kannattaa todella tehdä se. En halua nukkua pommiin uudelleen. Ymmärrän sen. Otan nyt laukkuni. Onko sinulla kaikki mukana? Luulen niin. Onko sinulla kannettava? Voi ei, kannettavani on vielä täällä. Huomaatko? Kiitos, kun muistutit. Ei hätää. Nyt olen melkein valmis. Onko sinulla avaimet? Kyllä, minulla on avaimet. Hyvä. Puen nopeasti takin. Ulkona on kylmä. Sitten tarvitsen lämpimän takin. Kyllä, ota paksu takki. Hyvä idea. Lähden nyt. Odota hetki. Mitä on? Ota vielä jotain syötävää mukaan. Hyvä, otan leivän. Se on hyvä. Kiitos avustasi. Ole hyvä. Ilman sinua olisin vielä myöhemmin. Niin minäkin uskon. Toivon, ettei pomo ole vihainen. Kyllä se järjestyy. Selitän tilanteen. Juuri niin, pysy rauhallisena. Yritän. Onnea päivään. Kiitos. Pidä huolta itsestäsi. Samoin sinä. Nähdään myöhemmin. Nähdään myöhemmin. Hei, oletko ollut täällä kauan? En, tulin vasta 10 minuuttia sitten. Minäkin saavuin juuri. Klubi on tänään aika täysi. Kyllä, täällä on paljon väkeä. Pidätkö tällaisista paikoista? Pidän, mutta en liian usein. En minäkään käy klubilla usein. Kenen kanssa olet täällä?
Olen täällä muutaman ystävän kanssa. Tulin tänne yhden ystävän kanssa. Missä ystäväsi on nyt? Hän on juuri baarissa. Haluatko myös juotavaa? Kyllä, ehkä myöhemmin. Mitä juot yleensä? Usein otan kokteilin. Minä juon usein vain vettä tai olutta. Sekin on hyvä. Musiikki on aika kovaa. Kyllä, pitää puhua kovaa. Kuulitko minua hyvin? Kuulen, jos puhut kovaa. Puhun sitten lujempaa. Kiitos, se auttaa. Käytkö usein täällä? En, olen täällä ensimmäistä kertaa. Sitten kaikki on sinulle uutta. Kyllä, kaikki on uutta ja kiinnostavaa. Pidätkö musiikista? Pidän, musiikki on hyvä. Minä pidän rytmistä. Minäkin. Tanssitko mielelläsi? Tanssin, mutta olen vähän ujo. Se on alussa normaalia. Tanssitko sinä mielelläsi? Kyllä, tanssin mielelläni. Sitten sinun pitää auttaa minua. Ei ongelmaa. Olen vähän epävarma. Moni tuntee samoin. Täällä on paljon ihmisiä. Kyllä, kaikki haluavat vain pitää hauskaa. Se on totta. Sinun ei tarvitse tanssia täydellisesti. Hyvä kuulla. Liiku vain musiikin mukaan. Yritän. Juuri niin. Tämähän on hauskaa. Niinpä. Ajattelen liikaa. Klubilla ei tarvitse ajatella. Hyvä neuvo. Mitä teet muuten iltaisin? Tapaan ystäviä tai jään kotiin. Teen usein samaa. Teetkö paljon töitä? Kyllä, teen arkipäivinä paljon töitä. Tämä on sitten hyvä vastapaino. Aivan. Kuinka kauan jäät tänään? Ehkä 2 tuntia. Minäkään en jää kauan. Huomenna pitää herätä aikaisin. Minunkin pitää. Sitten emme viivy pitkään. Juuri niin. Haluatko hetkeksi raikkaaseen ilmaan? Kyllä, hyvä idea. Ulkona on rauhallisempaa. Siellä voi puhua paremmin. Tule, mennään ulos. Selvä. Täällä on paljon rauhallisempaa. Niin, se on miellyttävää. Nyt voi puhua normaalisti. Se on parempi. Mikä sinun nimesi on? Minä olen Cecilia. Minä olen Kalle. Hauska tavata. Samoin. Mistä olet kotoisin? Olen Ruotsista. Olen myös Ruotsista. Asutko tässä kaupungissa? Kyllä. Olen asunut täällä vuoden. Minä olen ollut täällä 2 vuotta. Pidätkö kaupungista? Pidän paljon. Minäkin pidän. Mitä teet työksesi? Työskentelen toimistossa. Minäkin työskentelen toimistossa. Se on samankaltaista. Niin, vähän. Opiskeletko myös suomea? Kyllä, opiskelen joka päivä. Minäkin opiskelen suomea. Hienoa. Puhutko paljon arjessa? Yritän puhua. Minäkin yritän. Se on joskus vaikeata, Kyllä, varsinkin alussa. mutta se paranee. Hitaasti, mutta paranee. Teetkö paljon virheitä? Kyllä, teen monia. Se on normaalia. Joskus pelkään puhua. Ymmärrän sen. Mutta tänään on helpompaa. Niin, tilanne on rento. Juuri niin. Mennäänkö takaisin sisään? Joo, mennään takaisin. Musiikki on nyt vielä parempaa. Kyllä, kuulen sen. Tanssitaanko vielä vähän? Kyllä, nyt on parempi olo. Hienoa. Kiitos juttelusta. Ole hyvä. Oli todella mukavaa. Niin minustakin. Ehkä näemme vielä. Se olisi kiva. Menen nyt ystäväni luo. Menen myös kavereitteni luo. Pidä hauskaa vielä. Samoin sinulle. Ehkä nähdään pian. Nähdään.